Hyvää iltaa Tampereelta. Tänään on suurten suomalaisten toiveiden ilta nyrkkeilyn EM-kisoissa. Tähän ensimmäiseen lähetykseen saamme kolme suomalaisottelijaa, jotka tavoittelevat värielää paikkaa. Yksi suomalaisottelija jo eilen selvitti tiensä sinne ja sitten viimeisen edesottamuksia seuraamme UEFA Cupin finaalin tauolla. Mutta Aki, aika paljon perhosia on liikkeellä tänään ilmeisesti. Kyllä nyt on jännittävä ilta meille edessä, mutta kannustetaan kaikki meidän pojat jatkoon. Ja edelleen uskomme siihen, että menestystarina jatkuu, koska se on hyvin lähtenyt liikkeelle. Kyllä, ei ole mitään syytä, miksei se jatkuisi. Olet käynyt tässä tauon aikana varmasti katsomassa miehiämme, kaikki on kohdallaan. Kyllä on, ja henki edelleen enemmän kuin hyvä. Uskoisin, että tällä hetkellä myöskin Hiltusen ympärillä niitä perhosia on jonkun verran. Tai en tiedä, ehkä mies on niin kylmän rauhallinen, että ei jännitä yhtään. Menemme sarjaan 63,5 kiloa. Tässä sarjassa Suomen edustaja on Sami Sipilä, joka hankki ensimmäisellä kierroksella komean voiton Saksan Ötskan Satikkasista pisteen 7-3. Tällä kertaa vastus on luokkaa kovempi Dimitar Stiljanov Bulgariasta. Alkamassa kolmas erä ja Stiljanov on hankkiutunut kahden erän aikana johtoon pisteen 3-0. Ja nyt pitäisi Sami Sipilän loppukirin alkaa. Hän on ollut vaikeuksissa liikkuvan Bulgarin kanssa, joka joustavasti tanssahtelee iskujen alta pois. Liikkuu hyvin sivuttaissuunnassa, liikkuu hyvin eteen taakse suunnassa. Todella vaikeasti päästävissä lyönti etäisyydelle, kun ei koskaan tiedä missä kaveri on. Kyllä tämä Stiljanov on erittäin liukas kaveri ja hän pystyy vaihtamaan suuntaa. Erittäin rento ottelu tuli, mutta nyt Sami on avannut pistetilin, ei muuta kuin jatkoa vaan. Eli Samihan ei periksi tule antamaan, se on niinku aivan varma asia. Kärsivällisesti Sipilä jaksaa odottaa omaa vuoroaan ja ajaa takaa Bulgaria. Stiljanov nyt 4-1 johdossa ja hänhän on Houstonin MM-kisojen pronssimitalimies, myös juniorien MM3. Sotilaiden maailmanmestari vuodelta 1994. Merittäjä on, mutta Sipilä kaventaa 2-4. Eli nyt vaan pitää tila saada pois, tila pois ja hakee ne pisteitä 4-3. Tilanne kiristyy ja mä uskon, että viimeinen erä, siitä tulee huima kyllä. Ja yleisökin herää Sipilän taisteluun mukaan. Kärsivällisesti Sami hakee omia mahdollisuuksiaan. Paketti pysyy kasassa. Ja väsyy se bulgarialainenkin tuohon omaan rytmiikkaansa. Nyt on tärkeää, ettei tässä erään päätteeksi enää oteta omiin pisteitä, vaan tuikataan ne naapuriin, niin kuin käy. Tilanne on nyt 4-4. Kyllä, ja Samilla on se kyky, mikä hänellä on, se, että hän pystyy irtiottamaan kyllä kaikki, mitä löytyy. Viimeisessä erässä varmasti tullaan näkemään kyllä rytmiä vielä enemmän. Komea erää Sami Sipilässä tämä kolmas. Hän tasoittaa ottelun 4-4. Neljäs erää alkamassa. Valko-venäläinen kehätuomari sen lähettää liikkeelle ja Sipilä pitää suojauksen komeasti siinä ensimmäisen ryöpyn ajan ja odottaa jälleen tilaisuuttaan. 4-4 tilanne ja 2 minuuttia aikaa enää, runsaat 1,5 ratkaista tämä ottelu jommankumman voitoksi. Nyt tulee huima erä varmasti ja Sami lähtee nyt maltilla hakemaan niin kuin kannattaakin, pää kylmänä ja selkeä paikka siitä iskut sisään. Pientä hätäilyä on tullut myöskin Stiljanovin ottelutapaan. Se ei ole niin rento kuin parin ensimmäisen erän aikana. Edellinen erä oli varmasti hänelle pettymys ja koettelemus. Siinä nousi Sami Sipilä tasoihin. Ja tässä eivät vanhat arvokisamenestykset paina, se on huomattu näissä kisoissa. Ja sieltä tulee kyllä Sipilältä sellainen töötti oikea, että pitäisi tulla piste, mutta ei vaan tule. Ei, tosta ei nyt tullut, en tiedä syystä tai toista, tuomarit ilmeisesti sitä ei nähnyt, mutta nyt bulgarialaisista kuljettakin paineet on varmasti kovat, koska hänellä oli 2 ekaa erää hyvin hallussa ja nyt kun Sami on tullut tasoihin, niin alkaa pelko hiipiin pusero, että menneekö se suomalainen taas ohi sieltä.
Siinä oli kengän nauha auki, sen takia pidettiin pieni paussi ja Sipilä ahdistaa vastustajaansa ja lyö itselleen nyt pisteen. Kyllä. Samalla häntä huomautetaan pään painamisesta, ei se mitään. Suomalainen johtaa pisteellä 5-4. Nyt tarkkana. Kyllä. Eli nyt on bulgarilaisen pakko tulla ja siihen on taas Samille sitten paikka heittää vastaan pieni rytminvaihto ja piste kotiin taas. Ja nyt tiukasti vaan loppuun asti. Ja nyt paineet ovat vastustajalla. Kohta enää puoli minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja tarkasti tämä loppuu. Paketti kasaan ja sitten jos pistemahdollisuus tulee, niin sieltä. Hätäilyä on selvästi bulgarialaisen otteessa. Piste tulee kuitenkin. Eli nyt katsotaan siitä varmaan. Ja kyllä tulee. Ja nyt viimeinen 10 sekkaa kohta lähtee. Nyt tarkas Sami vaan loppuun asti. Nyt paketti kasassa. Nyt ei tarvitse mitään turhia enää tehdä yhtään mitään. Pidät itse vaan suojassa nyt. Ja Samihan sen tekee. Pitää suojassa hätäinen hyökkäys bulgarialaisesta samassa. Ja kyllä siellä. Ja 6-5 voitto Sami Sipilälle. Hän tuo kolmannen mitalin näissä kisoissa Suomeen ja menee välieriin. Mahtava Sami. Aivan loistava suoritus. Ottelun alku näytti siltä kaksi ensimmäistä erää, että tämähän on bulgarialaisnyrkkeilijän selvää voittokulkua. Hän oli niin rennon ja hyvän näköinen Dimitar Stiljanov, mutta sitten rauhallisesti omaa aikaansa odottanut Sami Sipilä tasoitti ottelun kolmannessa erässä. Ja Stiljanov on siellä murtunut mies, ei ole uskoa silmiään. Hän häviää pisteellä tämän ottelun, jonka luuli kevyesti voittavansa. Sami, onko väärässä, kun sanon, että kaksi erää kuin unten mailla, mutta kaksi rautasta päätöserää? No joo, että se oli se, mä arvasin, että se tyyli on todella hankala. Ja kaksi ekaa erää oli ihan tunnustelu, mutta siitä mä oon tyytyväinen, että ne pysyi oma tyyli kasassa, että sekä ei päässyt pistejohtoon. Niin. Ja sitten niin alkoi, mä ajattelin, että ei pennin verta anneta perikset, niin loppuun asti jahtasin. Ja sit se alkoi tasoittua ja sit mä ajattelin, että ei enää ei luovuteta. Ja loppuun asti oma paketti kasassa ja se oli siinä. Ja tärkeintä siinä vaiheessa on varmaan se, niin kuin sanot, että säilyttää malttinsa, tietää oman tasonsa. Se on se avain siihen. Kyllä. Mä tiesin, että sen no saavutukset, että se on kova jätkä, mutta mä lähdin omalla taktiikalla siihen matsiin ja se toimi. Oma suojaus pysyi hyvin. Ja nyt odotetaan sitten Ranskan Willy Blaine välieräkamppailussa. Onko tuttu mies? On todella tuttu. Että niin en ole vastaanottanut, mutta olen nähnyt hänen otteluita paljon tuolla karsinnoissa. Ja Suomi on varmistanut tänään kaksi mitalia nyrkkeilyn EM-kisoissa Tampereella. 51-kiloisissa sinipaitainen Juho Tolppola selvitti tiensä välieriin ja vähintään pronssimitalille voittamalla vastustajansa Saksan Vardan Zakarianin. Tolppola voitti ottelun 9-7. Samaa tahtia jatkoi niin ikään sinipaitainen Sami Sipilä 63,5-kiloisissa. Hän voitti tiukassa ottelussa pistein 6-5 Bulgarian Dimitri Shilianovin ja näin Sipiläkin on mitaleilla. Eilen välieriin ja vähintään pronssille nyrkkeili suomalaisista Juha Ruokola. Kaikki on valmista Tampereella välieräotteluja varten nyrkkeilyn Euroopan mestaruuskisoissa. Olisi vielä valmiimpaa, jos Sami Sipiläkin pääsisi aikanaan sitten ottelemaan välieräkamppailua, johon ainakin me uskoimme edellisen ottelun jälkeen, mutta Sami, niin sinä kävi, että tuomio muuttui matkalla. Yön tunteina käytiin ankaraa vääntöä, mikä on oikea tuomio, mikä on oikea instanssi, joka sen tuomion sitten päättää, ja niin voitto muuttui tappioksi. Näin kävi, että kyllä se uskomattomalta tuntuu, että kehässä voittaa ottelun selvästi, mutta sitten kabineteissa herrat päättää ottelun tuloksen. Tuntuu siitä vähän turhauttavalta, että mitä sinne turhaa kehää sitten nousee, jos voitotkaan ei ole enää voittoja. Niin ja kun kaiken kaikkiaan tilanne on kaiken lisäksi vielä se, että ei ole ihan selkeää tietoa, miksi näin toimittiin nimenomaan tässä ottelussa, koska
Tasaisia kamppailuja on käyty näissä kisoissa alkukierroksilta lähtien, niin kuin kaikissa nyrkkeilykilpailuissa. Ja kaiken järjen mukaan ei mitään virhettä ole havaittu missään, mutta siitä huolimatta tuomarineuvosto pystyy siis kumoamaan sen lopputuloksen, joka kamppailussa saadaan. Niin, tämä oli niin nykysääntöjen mukaan, tämä protesti oli sääntöjen vastaisesti tehty, että niin uskomattomat tuntuu, että johtuuko sitten siitä, että EABAn puheenjohtaja on myös bulgarialainen sattumus, en tiedä. Sinä olet tietysti henkilökohtaisesti kokenut sen taatusti kovimmin kaikista osapuolista, jotka siinä olivat mukana. Mutta jos nyt jätetään se pois, koska nyrkkeilijä on nyt sen verran kova kaveri, että ei pitkään murehdi tällaista asiaa, vaikka se riipaisee sydämestä, niin eikö se samalla myöskin ole aika kova isku tätä lajia kohtaan, että näin voidaan menetellä? No kyllä, kyllä. Että niin kova paikka on tietenkin itselle, että urheilijalle varmaan kovin paikka, mitä voi tapahtua, mutta että niin tätä menoa kyllä niin nyrkkeilylajina tappaa itsensä, jos niin herrat päättää lopputuloksen ja nyrkkeilijät on kehässä vaan pelinappuloina. Että kyllä se saa nähdä, että mitä esimerkiksi olympiakomitea on mieltä tällaista käytännöstä. Mitä sitten toinen Sipilä, Aki, miettii tästä asiasta? Samansuuntaisia ajatuksia taatusti meillä kaikilla on, että jos ei nyt oteta niin kovaa sanaa suuhun kuin oikeusmurha, mutta ihmeellinen juttu kaiken kaikkiaan. Onko se vaikuttanut joukkueen sisällä mitenkään? No totta kai tämmöinen ei voi olla vaikuttamatta, koska kaikki niin kuin sen oikeustajuiset ihmiset ymmärtää, että ei tässä nyt niin kuin ole toimittu niin kuin reilussa pelissä toimintaan ja tuntuu tosi pahalta ihan kaikista. Ja tietysti niin kuin meistä tuntuu näin pahalta, niin voi kuvitella vaan kuinka pahalta Samista se tuntuu. Kyllä se niin kuin turhauttava, sellainen turhauttava olo tästä on kyllä tullut itse kullekin. Mutta mehän emme jää murehtimaan, eihän. Ulkona on kaunis ilma ja kehä on valmis uusia kamppailuja varten. Ja tänäkin iltana meillä on etenkin yksi suuri jännityksen kohde, eli silloin kun sinun suojattisi astuu kehään. Ja siihen on nyt viritykset tehty siihen malliin, että paukkuu ja paukkuu lujaa. Kyllä, me siitä lähdetään. Kyllä me nyt lyödään niin kuin Saminkin puolesta siinä ihan varmasti. Ja koetaan nyt näin niin kuin jollain tavalla Samillekin saada pientä korvausta. Tietysti se nyt ei Samille sillä tavalla henkilökohtaisesti mitään merkitse, mutta koitetaan niin kuin antaa nyt niin kuin koko Suomen puolesta siinä ottelussa. Kaikki on kohdallaan, kaikki valmista, ei mitään ongelmia. Ei muuta kuin sitten, kun Juhan vuoro tulee, niin kehässä tapahtuu. Sitten tapahtuu ihan varmasti. Eikä mennä tuomarineuvoston kautta kysymään, miten tässä kävi, vaan tehdään selvää jälkeä kehässä, eikö niin? Tähän pyritään. Ja Samikin vähitellen suupilet kääntyy ylöspäin, eikö niin? Ja seuraavia tavoitteita löytyy kuitenkin uralle vielä. No kyllä, toivottavasti. Tästä kun pääsee yli, niin nyt vaan pitää toivottaa onnea näille lopuille suomalaisille, jotka on vielä jatkossa. Ja eiköhän se tästä iloksi muut. Tästä eteenpäin taas meitä opastaa näihin otteluihin Kari Hiltunen. Ja kunhan Aki Sipilä ehtii sinne, niin katsotaan miten ottelussa käy. Nyrkkeilyliiton puheenjohtaja Tauno Salminen, tervetuloa. Ja varmasti oikea mies vastaamaan siihen kysymykseen, minkälainen sinusta tämän turnauksen taso on ollut, kun ajatellaan nyrkkeilyä urheilumuotona? Kyllä erittäin korkea, johtuen siitä, että tämä kova karsintaturnausjärjestelmä on tästä karsinut pois kaikki heikommat. Että erittäin tasaisia matseja on ollut paljon ja hyvän tasoisia myöskin. Kisoissa on kuitenkin valitettavasti taas kerran tapahtunut myöskin kielteisiä asioita. Me suomalaiset muistamme varmasti pitkään tämän Sami Sipilän ottelun ja sen tuomat jälkiseuraamukset muutetun ottelutuloksen myötä. Erittäin ikävä asia, joka minusta leimaa ennen kaikkea koko urheilun muodon hieman kielteisessä mielessä. Se pitää täysin paikkansa. Kun sääntökirjat tehdään ja määräykset laaditaan, niin kyllähän niitä tietenkin pitäisi silloin noudattaa. Mutta kyllähän tällaista ei nyt juuri tämän tapaista, mutta ylikävelyä on ennenkin tapahtunut kyllä, että ei tämä nyt ihan uutta ole. Niin. Meille se on tietenkin suomalaisille siinä mielessä, että mehän on totuttu, että kun on säännöt, niin niitä noudatetaan. Ja jos pitää jotain tehdä, niin sitten etukäteen neuvotellaan kunnolla ja noin. Että kyllä siinä mielessä tämä on aika epämiellyttävä asia. Niin, ja kun sanoit, että aikaisemminkin on tapahtunut, ja sehän on minusta se paha juttu, että vieläkään ei ole päästy eroon näistä tällaisista, jos käyttää tätä kansanomaista sanotaan, kähmimistapauksia. Se pitää paikkansa, että meillähän on ihan todistusaineistoakin siitä,
mitä tässä tuomaritoiminnassa on tapahtunut. Ja nyt haluaa lähteä yksilöimään näitä, mutta erittäin rumaa toimintaa on ollut. Ja se blokki löytyy kyllä vähän näistä menestyvistä maista, valitettavasti. Niin, tunnusomaista kisollehan on Itä-Euroopan valtava ylivoima tällä hetkellä. 21 loppuottelijaa Itä-Euroopan maista, vain 3 Länsi-Euroopan maista. Tämä on jatkunut vuosista toiseen tämä sama systeemi, että kyllä tähänkin aina lännen maat puhuvat, että jotain muutosta pitäisi saada, mutta ei vaan ole löydetty keinoja, että millä tämä voitaisiin murtaa. No, EM-kisat ovat kohta historiaa ja Suomelle tulee kisoista 2 pronssimitalia. Seuraavat isot kisat nyrkkeilyssä, Sydneyn olympiakisat. Olympiatasollakin meillä on nyt mennyt 1 kisat välistä ilman mitalia. Edellinen mitali on Jyri Cellin Barcelonassa nyrkkeilemä pronssimitali. Näetkö mahdollisuuksia nyt tulevaisuudessa? Meillä on vain 1 nyrkkeilijä Sydneyssä, mutta ajatellen tulevaisuutta, löytyykö potkua vielä niihin karkeloihin? Kyllä löytyy potkua. Joni Turunen on erittäin hyvä nyrkkeilijä, vaikka hän täällä nyt koki tappion, mutta hänellä on hyviä merittejä jo aikaisemminkin. Ja meidän pitää muistaa, että kyllä yhdelläkin miehellä voidaan onnistua. Jyri Cellhän oli ainoa nyrkkeilijä myöskin Barcelonassa ja menestyi hyvin siellä. Ja sitten meillä on kyllä nyt tuossa, tai on tulossa erittäin hyviä junioreita. Juho Tolppolahan on.